Päivää teillä kaikille täällä oleville ja ketkä katsotte tätä lähetystä sitten jälkikäteen omalta sohvaltanne. Jumalan armoa ja rauhaa tietysti haluan toivottaa omasta puolestani. Ja minä olen Keijo Santonen ja yritän tätä tilaisuutta nyt vetää tästä alkuosasta eteenpäin. Ja minulla on hieno asia, kunnia tehtävä toivottaa tervetulleeksi Teppo Lehtomäen ja Anne Lehtomäen. Olette sydämellisesti tervetulleita. Se on ihan kiva nähdä livenä. Tekstiä olen kyllä lukenut ja kuvaruudusta katsonut, mutta nyt me saamme kaikki livenä nähdä ja kuulla laulua ja soittoa sekä puhetta. Ja tämän tilaisuuden jälkeen on sitten ruokailu, ja ruokailu menee, siitä saatava tuotto menee lähetystyön hyväksi. Eli teette hyvin, kun jäätte syömään, eli se on myöskin eräänlaista lähetystyötä, kun jää syömään. Ja kokouksen väliajalla on sitten myöskin tämä kirjamyyntimme avoinna. Ja siellä on nyt tällä hetkellä jonkun verran sitä varastossa olevaa kirjallisuutta ja äänitteitä. Ja toivoisimme seurakunnan puolesta, että nyt olisi sopiva aika seurakuntalaisten käydä hyvillä kirjaostoksilla ja äänitteillä, viedä vaikka lahjaksi, vaikka tämä nyt on tällainen juhlapäivä yleensä ympäri Suomea, kaikennäköisiä juhlatilaisuuksia on, mutta ainahan sen voi jälkikätenkin antaa. Eli siellä on todella paljon nyt, koska meillä on tarkoitus vähentää sitä kirjamyynnin varastoa, että tehkää hyvin ja käykääpä ostoksilla. Siellä on alennettu hyvinkin paljon kirjallisuutta ja myöskin äänitteitä. Ja tässä alussa myöskin tulevan viikon tapahtumia kerron. Tulevana tiistaina kello 18 on rukousilta ja sunnuntaina 11.6. on rukoushetki kello 10 ja päivätilaisuus alkaa sen jälkeen kello 11. Ja meillä on silloin puhujana Tapio Lähdemäki. Ja päivätilaisuuden jälkeen meillä on seurakunnan asiakokous. Ja siihen toivomme runsasta osanottoa myöskin siihen asiakokoukseen. Meillä on hyvin tärkeä asia siellä keskusteltavana ja puitavana. Ja edelleen rukoilemme sen asian puolesta seurakuntana, niin kuin olemme tähänkin asti tehneet. Ja sitten 11. päivä edelleen kello 18 meillä on evankeliumi kaikille ilta ja sen vetää Thomas Flyktig. Ja siinä tilaisuudessa meillä on Zoomin kautta myöskin saamme Intiasta terveisiä. Siellä on pastori Joosef Nuijabaru. Että on hyvin täyteläinen myöskin ensi viikon sunnuntai-ohjelma. Jospa painamme päämme tässä pienen alkurukoukseen vielä. Rakas taivaallinen Isä, kiitos tästä päivästä, jonka olet meille antanut. Kiitos, että saamme pyytää sinulta siunausta tähän tilaisuuteen ja tähän päivään, kaikkiin tämän päivän tapahtumiin. Kiitos, että sinä olet armollinen Isä. Sinä olet luvannut auttaa ja olla meidän kanssamme, ja siihen me luotamme tänä päivänä. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan tämä tilaisuus. Siunaa veljeä, joka tulee sanasi jakamaan. Siunaa soitot, laulut. Siunaa meitä kaikkia yhdessä. Aamen. Ja nyt me otamme yhteislaulun numero 111. Jeesuksen voitosta kerro, ja tämän laulun aikana keräisimme kolehdin sitten. Ja tämän laulun jälkeen, ja tulee Teppo Lehtomäki jakamaan sanaa meille, niin hänen puheensa jälkeen vietämme ehtoollista. Sinä, joka myöhemmin katsot tätä lähetystä YouTuben kautta, niin varaa itsellesi leipä ja mehu ja maa nauti ehtoollista kotona meidän kanssamme. Ja nyt me laulamme tämän laulun.
se syömmeheni, niin että soinnut se siellä alati kaikuilisi. Uudestaan mulle se kerro, estäni vapahtajan. Tyhjensi tuskien kalkin, pilkan sai katkerimaan. Tuskien taivalta kulki, köyhänä hän koditon. Syntini kaikki hän kantoi, sellainen Jeesuksen on. Jeesuksen voitosta laula se syömmeheni. Että soinnut se siellä alati kaikuilisi. Rististä kerro sen kautta, sieluni sai elämän. Kallio hautansa näytä, josta nous voimalla hän. Tuon elan salvat hän mursi, raivattu taivon on tie. Kuolosta iäisten elon, autuuden silta nyt vie. Jeesuksen voitosta laula se syömmeheni. Että soinnut sen siellä alati kaipuilisi. Esilauleena meillä toimi äsken Johannes Holmi ja soestajana meillä oli tosiaan Anne Lehtomäki. Ja hän myöskin tänään laulaa meillä ja soittaa. Ja nyt mä luovuttaisin teille tämän kokouksen eteenpäin. Ja Jumala siunatkoon, Teppo, sinua tässä sanassasi. Jumalan rauhaa kaikille teille. Kuulin kerran, kun eräs vankila-evankelista meni vankilaan julistamaan evankeliumia ja sitten se pääsi sinne niitä vankeja kohtaamaan ja sitten eräs vanki näki sillä semmoisen paksu ja lihavan raamatun kädessä ja se sanoi, että tuossa sinun kirjassa ei ole yhtä totuuden sanaa. Ja niin se saarnaaja avasi kolmannesta Mooseksen kirjasta luvusta 13 jakeen 41 ja hän luki, että jos hiukset lähtevät päästä ohimosta, on hän otsakalju. Ja sitten hän jatkoi, että jos hiukset lähtevät miehen päästä takaraivosta, on hän takakalju. Sitten se veli sanoi, että ja sinä olet nyt sitten hiljaa ja kuuntelet, kun pappi julistaa meille evankeliumia. Jumalan sanassa ei ole ainoastaan jotain osatotuuksia, vaan se on kokonansa totuus. Ja kun ajattelen meitä Jeesuksen omia tänä päivänä, niin meillä on suuri etuoikeus vielä täällä Suomen maassa, että me saadaan pitää Jumalan sanasta kiinni. Ja tietysti rukoilla vielä sen puolesta, että Jumalan sana saisi nousta myöskin Suomen kansan keskuudessa siihen arvoon, mitä sillä ihan oikeasti on Jumalan kasvojen edessä. Siinä on ollut meidän moraalinen selkäranka vuosisatojen ajan, ja nyt kun me siitä lipsutaan, niin sillä on valtavat seuraamukset myöskin Suomen kansan keskuudessa, mutta ollaan me sitä Jumalan kansaa, joka haluaa pitää kiinni sanasta ja rakastaa Raamattua ja syttyä vielä Raamatusta. Jumalan sana on meille alkupala, se on pääruoka, se on välipala, se on iltapala, se on kaikki, mitä me elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Hienoa olla täällä Harjavallassa. Joskus on katsonut jotain lähetyksiä täältä kokouksesta ja sitä aina mielenkiinnolla maalaa aina oman mielikuvan, että jos pönttö on tämän näköinen, niin sitten hahmottaa, että minkä näköinen se sali on. Ja ajattelin, että ei se sali ihan tämän näköinen ole, mutta tämän näköinen se sitten oli.
Mutta hienoa olla täällä ja kiitos kutsusta, että saatiin tänne tulla vierailulle. Tehdään sillä tavalla, että rukoillaan vielä tässä alkuun ja kiitellään Herraa ja mennään sitten Herran sanaan, mikä sydämellä on. Ja voisiko Perttu korottaa äänen rukoukseen siellä ja kiitetään Jeesusta. Oi Jeesus kallis. Halleluja. Kiitos elävä Jeesus. Kiitos Jeesus. Oi rakas Kristus. Herra virvoita meitä Jeesus. Halleluja. Oi kiitos Jeesus. Oi kiitos Jeesus. Kiitos, kiitos Jeesus. Halleluja. Oi elävä Jeesus. Elävä Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Oi rakas Jeesus. Oi ylistys Jeesus. Halleluja. Jeesus kallis. Kiitos Jeesus. Halleluja. Oi Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitetään taivaan Isä, että saadaan olla täällä sinua kohtaamassa ja me ylistetään Herra Jeesus sinua Golgatan voitosta ja halutaan julistaa todella ylösnoussutta Jeesusta ja kiittää Herra Jeesus sun veren ihmeellisestä voimasta, jossa tänäkin päivänä on voima, joka puhdistaa kaikesta synnistä. Ja kiitos, että tuo veri on Herra siellä taivaallisessa kaikkein pyhimmässä ja puhuu meille tänä päivänä sovitusta. Ja kiitos, että me saadaan kiittää Jeesus sinua, että sä olet täällä Pyhä Henkes kautta meitä kohtaamassa. Ja me halutaan rukoilla Herra, että anna tämä olla semmoinen hiljentymisen hetki sun sanasi äärelle ja me pyydetään nöyrästi Jeesus sitä, että Pyhä Henki saisi tehdä sydämissämme työtä ja saisi uudistaa ja saisi puhua meille, saisi pysäyttää ja jos jonkun kohdalla tarvitaan kurssin korjausta, niin saataisiin tehdä parannusta ja saataisiin kokea Herra sun veren voimaa ja Herra semmoista uudistumista ja me kiitetään elävä Jumala sun sanasi voimasta tänäkin päivänä, että tuo sana on edelleen voimassa ja kiitos Herra, että tuo sana, jonka sä oot meille kirjoittanut, on meille henki ja elämä tänä päivänä. Me kiitetään Herra sua tästä hetkestä ja rukoillaan, että siunaa oma sanasi ja anna Pyhän Hengen läsnäolo, että saisi tuotua Jeesus sen julki, mitä sä olet aivoitellut tähän hetkeen. Kiitos, että saadaan ylistää ja kiittää Herra sinua sun hyvyydestä ja sun uskollisuudesta ja me kiitetään Herra, niin kuin tuossa teksti on, että Herra on tähän asti meitä auttanut. Me kiitetään Jeesus. Eben Eser, Herra on tähän asti auttanut meitä. Kiitos, että sä olet Herra kantanut, sä olet pelastanut ja sä olet vienyt työtäsi eteenpäin. Me saadaan kiittää siitä, että saadaan tänä päivänä olla tässä hetkessä sun kasvojesi edessä ja kiittää sun avusta ja armosta, kaikesta hyvyydestä Jeesus. Kiitos, että saadaan siunata koko Suomen hengellistä kenttää ja pyytää Herra tälle kansakunnalle vielä armoa kääntyä synni ja laittomuuden teiltä Jeesus sun puoleen. Me tiedetään, että me ei voida sitä tehdä, mutta me voidaan rukoilla Jeesus, että sä laskisit henkesi Suomen kansa ylle ja antaisit oikein semmoisen uudistumisen ja herätyksen aallon, joka saisi vaikuttaa ihmisissä synnin tuntoa ja sitä ymmärrystä, että Jeesus armahda meitä. Ilmesty Jeesus armahtajana ja pelastajana vielä Suomen kansalle ja näet Suomen nuorison, minkälaisessa kriisissä ja hädässä sielläkin ollaan ja me halutaan kantaa Herra tuota joukkoa sun kasvoisi eteen. Sitä joukkoa, joka ei ole kuullut evankeliumia, joka ei tiedä näistä asioista, niin Jeesus anna nousta uusia julistajia, nuoria todistajia, jotka haluaa voittaa omaa sukupolveansa Jeesukselle. Kiitos Herra, että saadaan jättää sun armollisiin käsiin tämä tilaisuus ja pyytää sun ilmestymistä Jeesuksen rakkaassa nimessä. Aamen. Sen verran esittelen itseäni, että olen 37-vuotias, 3 lapsen isä ja 1 vaimon mies. Syntynyt tuolla, kuka tietää missä Saarijärvi on? No on täällä useita. Tiedätte Saarijärven Paavon, mistä minä en tiedä yhtään mitään, mutta te tiedätte siitä. Muista, kun menin Lahteen 2015 vuonna työhön ja kaikki kyseli Saarijärven Paavosta ja ne ties paljon enemmän siitä Paavosta kuin minä saarijärveläisenä. Mutta on tullut uskoon 2009 vuonna uskovan perheen poikana, joka oli tuhlaajapoika tiellä maailmassa. Ja Jumala kahden hengellisen elokuvan kautta alkoi voimakkaasti vetämään puoleensa ja 3 viikon voimakas synnintunnon aika kulminoitu sitten uskoon tuloon ja olen aina sanonut vähän leikkisästi, että kun vierailen helluntai-seurakunnissa, niin olen maksamassa sitä velkaa takaisin, kun minut johdatettiin helluntai-seurakunnan kokouksen kautta uskoon Jeesukseen, vaikka sitten liityin sen jälkeen vapaa-seurakuntaan. 2009 vuonna siis tuli uskoon toukokuussa ja vaimo tuli sitten 10 kuukautta peräjälkeen 2011 vuonna uskoon ja
Oltiin aktiivisesti mukana siellä Saarijärven seurakuntatyössä ja 2015 lähdettiin sitten Lahteen seurakuntatyöhön. Semmoinen veli kuin Pauli Rahkonenkin on täällä ollut vierailulla, niin hän oli pitkään rukoillut Lahteen seurakuntatyöhön jatkajaa ja hän oli epätoivonkin jo menettänyt, että Herra ei hänelle anna jatkajaa ja hän oli sairasvuoteella keuhkokuumeen takia ja siellä Herra oli puhunut, että pyydä Lehtomäen Teppoa seurakuntatyöhön. Ja mulla tilanne oli se, että olin 2014 vuoden alussa kokenut, että Jumala puhui, että jää 3 viikon paastoon, että minä johdatan sinua. Ja niin jäin paastoon ja kun paasto loppui, niin Pauli kuumeessa soittaa ja hän esittää asiaa. Ja siitä lähti sitten pyörät pyörimään ja Jumala vahvisti niin, että 2015 mentiin sinne seurakuntatyöhön. Itseä ei hirvittää näin jälkeenpäin, että mä olin ollut 5 vuotta uskossa, kun musta tuli seurakunnan pastori, että näin jälkeenpäin en itse ottaisi kyllä niin nuorta kaveria seurakuntatyöhön, mutta se oli sitten Herran juttu. Mutta joo, mennään sanaan, mikä sydämellä on. Mulla on sydämellä puhua sulle armosta ja armon eri ulottuvuuksista. Toisessa Pietarin kirjeessä Pietari kirjoittaa luvussa 2 ja jakeessa 2, että armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Raamatussahan jo vanhassa testamentissa ja myöskin uudessa testamentissa puhutaan äärettömän paljon armosta. Mutta tällä armolla voisi sanoa, että sillä on erilaisia ulottuvuuksia liittyen asiayhteyteen, liittyen siihen yhteyteen, missä siitä missäkin yhteydestä puhutaan. Pietari puhuu tässä yhteydessä armosta, joka pitäisi olla alati lisääntyvää. Ja me ymmärretään, että todennäköistä nyt on, että Pietari ei puhu tässä yhteydessä pelastavasta armosta, koska pelastava armohan ei voi lisääntyä, vaan sinä olet joko armossa sisällä tai sinä et ole armossa sisällä. Toisaalta kun me mietitään armoa yleensäkin, niin mä välillä pohdin sitä, että kun me käytetään sanaa armo, niin mitä me oikeasti kuvataan sillä? Jokuhan voi todistaa, kuinka hän valtavassa synnin hädässä sai kohdata Jumalan armo ja elämä muuttui todella voimakkaasti. Joillakin voi olla ehkä hieman vääristynyt käsitys armosta, jossa ajatellaan, että se antaa luvan elää lihanmukaista elämää harjoittain syntiä armon varjolla. Mä oon huomannut itse sen, että usein armo ja kaikki muut asiat saa merkityksen vasta oman kokemuksen kautta. Mä olin kuullut lapsuudesta lähtien armosta, mutta silloin 2009 vuonna, kun tuli Pyhän Hengen vaikutuksesta voimakkaaseen synnin tuntoon ja sain kokea Jeesuksen veren voimaa ja sain kokea Jumalan armon, niin sanotaan, että siinä vaiheessa se armo sai oikeasti kokemuksen. Kokemuksen siitä, että se kulminoitu Kristukseen ja hänen uhrityöhönsä Kolkatan keskimmäisellä ristillä. Ja kun me puhutaan armosta, niin voisi sanoa, että armo kaikkinensa on Jumalasta lähtevää ja Kristuksen kautta meille lahjoitettua, mutta tällä armolla on erilaisia ulottuvuuksia. Jos ajattelen tätäkin kokousta, niin mun sydämellä on ollut rukous, että Jumalan armo saisi vaikuttaa tässä kokouksessa. Jos täällä on joku ihminen, joka ei ole vielä uskossa, niin armo saisi vaikuttaa niin, että tämä ihminen saisi tulla uskoon. Ja taas toisaalta tämä armo saisi vaikuttaa sen, että jos täällä on ihmisiä, jotka on voimattomia, kaipaa täyttyä pyhällä hengellä, niin saisi täyttyä pyhällä hengellä. Tai jos täällä on sairastavia, niin se Jumalan armo saisi vaikuttaa nyt sen, että sairas saisi kokea terveyttä. Tai joku uupunut ja väsynyt virvoitusta. Eli armolla on erilaisia ulottuvuuksia. Samalla tavalla voidaan ajatella, että kun armolla on erilaisia ulottuvuuksia, niin samalla tavalla sana rakkaus, sehän määrittyy hyvin pitkälle sen kohteen mukaan. Mä voin puhua teille täältä, että rakkaat ystävät, ja jos mä puhun rakkaasta vaimosta, niin se rakkaus on täysin toisenlaista. Samalla tavalla kuin sinä rakastat Jumalaa ja rakastat jotain ystävää, niin sillä rakkaudellakin on eri merkitys sen kohteen mukaan. Kerran Jeesus kohtasi Pietarin ylösnousemuksen jälkeen ja se kysyi Pietarilta, tai Johanneksen Pietarilta siis, että rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Ja Pietari vastaa Jeesukselle, että rakastan Herra, sinä tiedät, että olet minulle rakas. Ja siinähän käydään tämmöistä rakkauskyselyä 3 otteeseen. Mutta taustalla on se, että siellä taustana Jeesus käyttää eri rakkauden sanaa kuin Pietari.
Jeesus kysyy agape-rakkaudella, että rakastatko Pietari sinä minua tällä agape-rakkaudella? Ja Pietari aina laskeutuu agape-rakkaudesta filiarakkauteen ja sanoo, että kyllä mä Jeesus rakastan sua tällä filiarakkaudella. Eli siinäkin rakkaudella oli eri ulottuvuus eri yhteydessä. Ja samalla tavalla tällä armolla on myös eri ulottuvuus. Luetaan täältä Tiituskirjeen luvusta 2.1 semmoinen jae, joka avaa tätä armoasiaa useasta eri näkökulmasta. Se löytyy Tiituksen kirjeestä luvusta 2 ja sieltä jakeesta 11 eteenpäin. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailmanajassa, odottaessamme autuaalisen toivon täyttymystä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen kirkkauden ilmestymistä. Hänen, joka antoi itsensä meidän edestämme lunastaakseensa meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Voi sanoa, että tässä kiteytyy Jumalan armo äärettömän hyvin ja nämä armon eri ulottuvuudet. Ja ensimmäinen asia, mikä tekstistä nousee, on tämä pelastava armo. Eli puhutaan, että armo on ilmestynyt pelastukseksi, ei vain joillekin harvoille, vaan kaikille ihmisille. Ja kun ihminen tulee uskoa Jeesukseen, niin eikö ole totta, että hän pelastuu Jumalan armosta? Omilla teoilla ei ole siinä mielessä merkitystä. Joskus voi olla jopa tällä tavalla, että nämä omat teot on pahimmassa tapauksessa esteenä uskoon tulolle. Mä aikanaan tein Saarijärvellä paljon semmoista ovelta ovelle kyselyä, pimputin ovikelloa ja kysyin, että hei, että saanko tehdä tämmöisen hengellisen haastattelun. Ja usein kävi sillä tavalla, että kun tein sitä päiväsaikaa, niin oli monia vanhuksia. Ja näillä vanhuksilla oli, niillä ei ollut mitään muuta kuin aikaa. Ja ne sanoivat, että tuuhan sisälle, että pistetään kahvipannu kiehumaan ja keskustellaan elämästä ja kaikista asioista. Ja siinä oli tosi hyvä keskustella ja jossain vaiheessa sitten sanoi, että hei, että mulla olisi kysely, että saisinko nyt haastatella, kun ollaan jo näin pitkälle keskustelua viety. Ja niin me mentiin keskusteluihin ja usein kävi ilmi, että monet vanhat ihmiset ajatteli, että niillä omilla teoilla on valtava merkitys tässä pelastusprosessissa. Monet ajatteli sillä tavalla, että kun pyrin elämään mahdollisimman hyvää elämää, niin Jumala ikään kuin täyttää sitten se lopputyhjiö ja hän pelastuu. Mutta eikö ole totta, että kun ihminen tulee synnin tuntoon ja ymmärtää oman kadotetun tilansa, niin hänen on pakko laittaa omat teot pois ja jättäytyä Kristuksen käsiin. Aikanaan oli tämmöinen kuvataiteilija, joka kiersi kadulla ja hän etsi erilaisia malleja aina hänen taideteoksiin. Ja eräänä päivänä hän näkee kadun kulmassa miehen, joka on hyvin ränsistynyt ja hänellä syttyy lamppu. Tuossa on mahtava malli tuhlaajapojaksi. Ja niin hän menee keskustelemaan tämän miehen kanssa ja sopii, että tulet huomenna siihen ja siihen osoitteeseen, että minä maalaan sinusta taideteoksen. Ja niin siinä sovitaan, että no tässä on etukäteismaksua, että pieni summa siitä. Ja niin käy, että tämä niin sanottu tuhlaajapoika lähtee rahoinensa vähän parantelemaan elämää. Hän käy ostaa uudet vaatteet, käy parturilla, käy pesussa. Ja seuraavana päivänä hän menee taiteilijan luokse ja pimputtaa ovikelloa. Ja taiteilija sanoi, että kuka sä oot? Ja se mies sanoi, että no minä olen se tuhlaajapoika, josta piti tehdä se taideteos. Ja tämä taiteilija sanoi, että sinusta ei ole enää mitään hyötyä minulla. Jotain samaa on siinä, että kun ihminen tulee kosketuksiin pelastavan armon kanssa, pyhä henki vaikuttaa ihmisessä synnin tunno, ja siinä vaiheessa ihmisen tehtävä ei ole alkaa parantelemaan itseänsä, vaan turvata Kristukseen. Kun me puhutaan parannuksesta ja me parannuksesta saarnataan, niin sekin on syvimmältä olemukseltaan Jumalan lahja, joka mahdollistaa sen, että ihminen voi kääntyä synnistä Jeesuksen puoleen. Kukaan ei ansaitse parannustakaan sen tähden, että on elämässään niin hyvin onnistunut, vaan parannus annettiin pakanoillekin elämäksi. Ainoa, mitä ihmiselle jää tuossa, on rehellinen tunnustaminen, se, että mä olen syntinen ja mä tarvin kipeästi Kristusta. Ja siihen pelastumiseen ei voida siinä mielessä lisätä yhtään mitään. On sanottu hyvin, että armo hyväksyy sinut ja minut sellaisena
kuin me ollaan, mutta se ei jätä sinua ja minua sellaiseksi kuin me ollaan. Joko meille tämä armo luetaan 100-prosenttisesti tai sitä ei lueta ollenkaan. Yksikään nainen ei ole ollut elämässään osittain raskaana, vaan nainen on joko raskaana tai se ei ole raskaana. Ihminen on joko uskossa tai hän ei ole uskossa. Tälle pelastavalle armolle voi sanoa, että tunnetumpia nimiä voi olla vaikkapa uskoon tulo, uudesti syntyminen, Jeesuksen opetuslapseksi tuleminen. Ja kun tämä tapahtuu, niin toteutuu Efesolaiskirjeen 2, 8 ja 9, sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Se on Jumalan teko, ihminen, kun saa tulla synnin tuntoon, saa ymmärtää oman tilansa ja kun hän saa turvautua Jeesukseen. Ja tästä seurauksena on myös se, että tapahtuu valtakunnan vaihto. Ihminen siirtyy pimeydestä valkeuteen, sielunvihollisen valtakunnan puolelta Jeesuksen valtakunnan puolelle. Ja ymmärrätte, että tästä seurauksena on se, että mielenkiinnon kohteet muuttuu. Syntyy halu mennä ehkä uskovien yhteyteen, syntyy halu alkaa lukea Raamattua, syntyy halu alkaa rukoilemaan. Se on niin kuin eräs veli sanoi, kun hän tuli uskoon, niin hänen isänsä sanoi hänelle, että nyt sun pitää mennä seurakuntaan, nyt sun pitää lukea Raamattua, nyt sun pitää alkaa rukoilemaan. Tämä veli sanoi, että ei tarvi, saa tehdä näitä asioita, saa mennä seurakuntaan, saa rukoilla ja lukea Raamattua. Voisi sanoa, että tämä on niin kuin starttipistooli hengelliseen elämään. Pelastava armon kosketus ja kohtaaminen, että ihminen saa tulla uskoon. Sen jälkeen alkaa armon muuttava työ. Tuo Tiituskirje puhuu armon kasvattavasta tai pyhittävästä vaikutuksesta. Armon vaikutushan on tehdä sinusta ja minusta pikkasen enemmän Kristuksen kaltaisia. Se on pitkä prosessi. Mutta tämä armo voimaannuttaa sinut ja minut hylkäämään synnin maailmalliset himot ja elämään pyhää, toisin sanoen Jumalalle antautunutta elämää. Mua pikkasen kiusaa tämän ajan keskellä, en tiedä onko vanhempien keskellä, mutta nuoren sukupolven keskellä semmoinen ajatus, että okei, tullaan armosta uskoon. Ja ikään kuin ajatellaan, että se uskoon tulo on vaan nyt joku tapahtuma, joka jää menneisyyteen ja elämän ei tarvi millään tavalla muuttua. Ja kun toisaalta ajattelen, että juuri tätähän se on, että kun ihminen tulee uskoon, hän antautuu ehdoitta Kristukselle. Ja sen jälkeen elämä muuttuu. Ja hänestä tulee taivaan maan kansalainen, joka elää tämän ajan keskellä elämää, jossa tulee Kristuksen elämä tavalla tai toisella julki. Voi sanoa, että Paavali puhuu korinttolaiskirjeessä siitä, että me ollaan Kristuksen suloinen tuoksu maailman keskellä. Mutta mua kiusaa juuri se, että ehkä nuoren polven keskellä on herkästi ajatus, että ei tarvii minkäänlaista elämänmuutosta. No jos sä elät tuolla maailmassa niin kuin maailman ihmiset, niin kuinka ihmisille voi edes syntyä kiinnostus hengellistä asioita kohtaan? Mulla ainakin omassa etsikkoajassa tuli valtava kiinnostus sitä kysymystä kohtaan, miten uskovat elää tämän maailmanajan keskellä. Ja mulla oli oma isä ollut samassa työpaikassa. Ja mä aloin muistella, että okei, isä oli uskovainen ja hän eli elämäänsä niin, että kun työpaikalla oli kaksimielisiä juttuja, niin mun isä ei ollut mukana niissä kaksimielisissä jutuissa. Hän ei kertonut mitään hölmöjä juttuja siellä ja naurattanut muita ihmisiä jollakin kaksimielisillä jutuilla, vaan hän eli selkeästi erilaista elämää kuin ne muut työpaikan miehet. Ja samaan aikaan mulla oli työpaikalla yksi toinen uskova, jolla oli se nimi, mutta ei hän elänyt sen uskovaisuuden nimen alla oikealla tavalla. Ja se oli mulle valtava ristiriita, että okei, että jos mä katson tuon henkilön uskoon tuloa elämänmuutosta, eihän mulla tarvitse tapahtua yhtään mitään. Mä pystyn jatkaa tismalleen samanlaista elämää. Vähän varastelen työpaikalta milloin mitäkin ja elän tällä tavalla. Mutta mä ymmärsin, että uskoon tulossa on kyse jostain syvemmästä asiasta. Ja juuri nyt tämä armo kasvattaa meitä, että me hyljäten. Armo ei tule sinun elämään ottamaan syntejä pois, mutta armo antaa voiman, kun sinä haluat hyljätä synnin, jumalattomuuden, maailmalliset ihmot, elää siveästi, vanhurskaasti ja pyhästi tässä nykyisessä maailmanajassa. Tämä pyhittävän armon tie on uskova elämässä, se on koko elämän mittainen prosessi. Me vaelletaan tällä pyhittävän tien kaistalla ja jokainen etenee tällä tiellä omaa vauhtia.
Ja siihen me tarvitaan kipeästi tätä armon voimaannuttavaa vaikutusta. Eräs veli sanoi aikanaan hyvin tästä, kun puhutaan uskovien keskuudessa myöskin tämmöisestä kurssin korjaamisesta, eli parannuksessa elämisestä. Hän heitti tämmöisen vertauskuvan, että kun me uskovillekin joudutaan saarnaa parannusta ja pitää asiaa esillä, niin se on vähän sama kuin laivassa on tutka. Joka kerta laiva tietää reitin, mutta tutka pitää olla, että tutka kertoo, missä on karikot. Ja joku voisi sanoa, että ei sitä tutkaa enää tarvitse, että tämä on niin tuttua juttua. Mutta voisi tulla, että laivankin reitillä tulee valtavat tuulenpuuskat ja se laiva lähtee menee minne sattuu ja se karahtaa karille, jos ei olisi tutkaa. Ja samalla tavalla me voidaan helposti rutinoitua uskovina siihen, että no kyllä me selvitään perille, ei ole mitään ongelmaa. Mutta Raamattu sanoo synnistä, että synti on todella ovela. Se pyrkii pettämään sinua ja minua. Se pyrkii sokeuttamaan sinua ja minua ajattelemaan, että ei asiat ole niin vakavia. Ei synnin harjoittaminen ole niin vakava asia, vaikka se kuitenkin on vakava asia. Ja nyt tätä parannusta pitää julistaa myöskin uskovien keskuudessa. Jeesus puhuu ilmestyskirjan 7 seurakunnalle. 5 seurakunnan piti tehdä parannus. Yksi seurakunta oli mennyt jopa niin kauhistuttavaan tilaan, että seurakunnassa kyllä palvottiin ja ylistettiin Jeesusta, mutta missä Jeesus oli? Se oli ove ulkopuolella. Se kolkutteli siellä ove ulkopuolella, että hei, jos joku vielä kuulee minun ääneni, niin mä tuun sisään ja ateriot se heidän kanssaan. Ajatelkaa seurakuntalaiset, seurakunta oli ajautunut tähän tilanteeseen. Eikö me tarvita uskovina sitä, että pyhä henki saa jälleen ilmestyä? Hän saa paljastaa synnin, vanhurskauden ja tuomio uskoville. Ja kun pyhä henki ilmestyy, niin hän ei koskaan tule lyömään, hän ei tule koskaan painamaan maahan, vaan hän haluaa alkaa kirkastamaan Golgataa. Kristuksen uhria, joka on meidän edestämme annettu. Johanneksen evankeliumin luku 8, siellä jakeesta 10 eteenpäin kerrotaan, ja kun Jeesus ojensi itsensä eikä nähnyt ketään muuta kuin naisen, sanoi hän hänelle, nainen, missä ne ovat sinun syyttäjäsi? Eikö kukaan ole sinua tuominnut? Hän vastasi, ei kukaan. Niin Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua tuomitse, mene, äläkä tästä edes syntiä tee. Mitä tapahtui tälle aviorikoksesta kiinni otetulle naiselle? Hän kohtaa ensin armon, joka sanoo, en minäkään sinua tuomitse. Mutta mitä tämä armo sai aikaan tämän naisen elämässä? Voimaantumisen uuteen synnistä vapaaseen elämään. Tekikö se hänestä lankeamattoman? Ei totisesti tehnyt, mutta se muutti hänen elämän. Synti ei ollut enää se hallitsija hänen elämässään, vaan nyt armo oli astunut sydämen valtaistuimelle, joka alkoi vaikuttaa tässä naisessa, että se johtaa hänet pyhään elämään. Kerran oli hengellinen kokous ja siellä eräs sisar istui takapenkillä ja hän kuunteli vierailevaa tai paikalla olevaa puhujaa ja totesi vieressä istuvalle naiselle, että voi että tuo sun mies on kuin Jeesus. Vieressä istuva sisar totesi, että asuisitpa tuo Jeesuksen kanssa. Voi olla, että pyhityselämä oli pikkasen kesken vielä tälläkin julistajalla. Meidän jokaisen elämässä, kun me ollaan tultu uskoon Jeesukseen, läpi elämän meissä taistelee 2 voimaa. Vanha ihminen, se on vanha Aatu, vanha Eeva sisarilla, ja se vanha Eeva ja Aatu vetää meitä luopumukseen, syntiin ja maailmaan. Mutta nyt se uusi elämä Kristuksessa, mikä meillä on Jumalan synnyttämää, se taas vetää meitä lähemmäksi Jeesusta ja haluaa, että me etsimme sitä, joka on ylhäällä. Se vetää meitä sananlukuun, se vetää rukoukseen, se vetää meitä pyhien yhteyteen. Ja nyt kun nämä 2 voimaa taistelee, niin eikö ole yksinkertaista? Kumpaa sinä ruokit, se voittaa. Jos sinä ruokit vanhaa Aatua, vanhaa Eevaa, se ottaa varmasti erävoiton. Mutta jos sinä ruokit tätä uutta luomusta Kristuksessa, niin tulee valtavia voittoja silläkin sektorilla. Ihmiset valittaa tänä päivänä, voi että kun ei ole voimaa hengellisessä elämässä. Sitten kun lähtee pikkasen perkaa pinnalla, että no miten sä harjoitat sun hengellistä elämää? No en ole lukenut enää vuosia Raamattua. En ole rukoillut enää pitkiä aikoja, en ole käynyt seurakunnassa. No mistä sitä voimaa voi silloin tulla? Sähän ammennat voimaa maailman lähteistä. Ja eihän se voi voimaannuttaa sinua oikealla tavalla.
Mun mummo, joka edesmenni, oli uskova ja hän sitten tietysti kiinnosti varmaan, kun mun pikkuveli, se on musta 7 vuotta nuorempi, niin sillä oli Raamattu ja sitten mummoa tietysti kiinnostui, että miten se pikkuveli lukee Raamattua. Ja hän oli pikkuveli huoneessa ja hän oli laittanut 10 euroa Raamatun väliin. Ja se oli aika pitkään ollut siellä ja no eihän pikkuveli Raamattua ollut lukenut, ei sitten ollenkaan. Eräänä päivänä Raamattu tippui lattialle ja sieltä tuli se 10 euron seteli. Se oli niin kuin eräs pastori meni erään seurakuntalaisen luokse kylään ja siellä kahvia juotiin ja siitä oli ilta istuttu siellä ja seuraavana päivänä perheen emäntä sanoi miehelle, että se pastori taisi varastaa yhden hopealusikan. Ja sitä asiaa vatvottiin sitten miehen ja naisen välille ja menikö siitä 1,5 vuotta vai vuosi. Ja tämä nainen ei pystynyt olemaan hiljaa ja se meni kysymään sitä pastorilta, että silloin vuosi sitten, kun olit meillä kylässä, varastitko sinä yhden hopealusikan? Pastori sanoi, että en varastanut, että se on siellä sinun Raamatun välissä. Se paljasti jotain hieman syvempää. Ystävät, kumpaa me ruokitaan, se tulee voittamaan. Ja tämä pyhitys, kilvottelu armon vaikutuksesta, niin kuin sanoin, se on prosessi ja me kaikki edetään siinä pikkasen eri vauhtia. Se on niin kuin eräs huumeiden käyttäjä, joka oli tullut uskoon, niin rukoili erään illan jälkeen tällä tavalla, että kiitos Jeesus, että mä oon rukoillut tänään enää vain 3 kertaa. Joku olisi voinut sanoa, että kerta kaikkea, että aika lailla pyhitys on vaiheessa, mutta tälle huumeiden käyttäjälle tämä elämänmuutos oli, se oli ollut jo valtaisa, ja hän tiesi, että hän oli nyt prosessissa, enää 3 kertaa on kiroillut tänä päivänä. Ja todennäköistä on, että kun hän jatkoi tässä prosessissa, pyhä henki sai vaikuttaa niin, että hän ei enää sitten tulevaisuudessa kiroillu. Mehän tullaan usein hyvin raakileina uskoon. Ja usein uskoon tulossa nämä monet näkyvät synnit jää pois, mutta sitten tämä armon kasvattava vaikutus alkaa tekemään työtä meissä, joka tähtää sisäiseen muutokseen, joka tähtää mielenlaatuun ja niin edespäin ja niin edespäin. Kolossalaiskirje 3. Siellä kerrotaan, olisiko jakeesta 7 eteenpäin. Mutta nyt pankaa tekin pois, puhutaan uskoville, pois kaikki viha, kiivastus, pahuus, herjaus ja häpeällinen puhe suustanne. Älkää puhuko valhetta toisistanne, älkää toisin sanoen juorrutko, te jotka olette riisuneet pois vanhan ihmisen tekoinensa ja pukeutuneet uuteen, joka uudistuu tietoon luojansa kuvan mukaan. Usein tämmöisellä siivosyntisellä, ei ole hirveän näkyviä syntejä, mutta kyllä mä sanon, että jokaisen meidän takia ollaan edelleen pyhitettävää. Ihan varmasti on. Sanotaan, että jos olisit täysin valmis, niin sä olisit jo perillä taivasta valtakunnassa. Niin kauan kuin me ollaan täällä ajassa, niin pyhitettävää on. Ja tuossa prosessissa Jumala haluaa työtänsä viedä eteenpäin. Mutta tällä armolla on myöskin 3. ulottuvuus. Ja tämä armon 3. ulottuvuus on tämä, voisiko sanoa Jumalan tämmöinen työarmo. Tuossa Tiituskirjeessä siinä kerrotaan tästä armon vaikutuksesta tällä tavalla siellä luvussa 2. Siellä loppuosassa pyhittää puhdistaakseen itsellensä omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Kun me puhutaan Jumalan valtakunnan työstä, oli se sitten täällä Harjavallassa tai missä tahansa, niin muistetaan ystävät se, että se on Jumalan valtakunnan työtä meidän kauttamme hänen valtakunnassaan. Ei niin, että se on meidän työtä Jumalan valtakunnassa, vaan että se on Jumalan työtä meidän kauttamme hänen valtakunnassaan. Paavali sanoi 1. Korinttolaiskirjeessä luvussa 15 jakeessa 10. Mutta Jumalan armosta minä olen se, mikä olen. Eikä hänen armonsa minua kohtaan ole ollut turha, vaan enemmän kuin he kaikki minä olen työtä tehnyt. En kuitenkaan minä, vaan Jumalan armo, joka on minun kanssani. Tämä armon vaikutus on voimaannuttaa sinut ja minut tässä Jumalan valtakunnan todellisuudessa ja työssä palvelemaan niillä lahjoilla ja armoituksilla, joita Herra on sinulle ja minulle antanut. Hilja Aaltonen kertoo eräässä kirjassaan, kuinka hän evankelista alkuaikoina oli pitämässä tuolla Virroilla Vaskoon kylällä hengellisiä kokouksia. Ja siellä hän pyrki julistamaan evankeliumia ilta toisensa jälkeen ja samoihin aikoihin siellä rakennettiin rautatietä ja näitä työläisiä kävi näissä kotikokouksissa.
Ja eräänä iltana hän kertoo, että kun oli meneillään tämmöinen kokous, niin 9 työläistä tuli tosi voimakkaasti Jumalan kiinniottamaksi. Ja Hilja kertoo, että siinä näiden miesten tullessa voimakkaaseen synnin tuntoon, niin Hilja koitti johdattaa näitä miehiä sitten armon tuntoon, sen ymmärryksen mukaan, mikä hänellä oli. Ja niin nuo miehet sai löytää Jeesuksen omaa elämänsä ja elämä muuttui. No, joku voisi miettiä, että no, oliko se Hilja Aaltonen sitten niin hyvä ihminen, kun ihmisiä tuli uskoon tällä tavalla. Ajatellaan hänen palvelutyötä, se kesti vuosikymmeniä. Muistan, kun käytiin 102-vuotiaana Hilja Aaltosta katsomassa ja edelleen hän palveli siellä Tampereen vanhusten kodissa. Joku miettii, että no, oliko Hiljassa jotain niin erinomaista, että Jumala pystyi häntä käyttämään. Uskon, että ei kyse ollut siitä, vaan kyse oli syvimmiltään Jumalan armosta. Ja tämä armo, jonka Hilja oli saanut Jumalan työarmona, ilmeni hänen kohdalla sanajulistajan armoituksen kautta. Tämä armo on, ystävät, varattu jokaiselle Jeesuksen omalla siihen tehtävään ja palveluspaikkaan, johon Jumala on sinut kutsunut. Ei me voida ryhtyä evankelistaksi. Ei me voida lähteä, että okei, mä olen evankelista tai opettaja tai lapsityöntekijä tai mikä tahansa. Ei se perustu omaan tahtoon, omaan kutsuun, vaan se perustuu Jumalan armon vaikutukseen. Siihen, että Jumalan armo saa voimaannuttaa sinut ja minut palvelemaan häntä hänen valtakunnassaan. Me oli viime kesänä tuolla Hauhan kurssikeskuksessa tämmöinen perheleiri. Mä olin kauhun sekaavin tunteen siellä, kun siellä oli pieniä lapsia, että miten ihmeessä me pärjätään, että ne lapsethan pistää ihan ranttaliksi ja ei me saada hiljaiseksi niitä. Mutta kävi sillä tavalla, että meillä oli tuolta Nilsiästä semmoinen Marika Huusko, joka on tehnyt paljon lapsityötä, niin tuli sinne opettamaan. Ja kun tuli ensimmäinen iltahetki ja mä ajattelin, että saas nähdä, miten siinä käy. Ja kun Marika alkoi pitää opetusta, niin yhtäkkiä joka ikinen lapsi hiljenee. Ja itse asiassa joka ikinen aikuinenkin hiljenee. Ja mä luulen, että joka aikuinen oli monttu auki lopussa, kun kuunneltiin niin mielenkiinnolla sitä opetusta. Ja eräskin aamun juttu oli sitten semmoinen, että hän opetti synnistä ja hän jakoi kaikille paperilaput. Ja siihen paperilappuun sai kirjoittaa synni, että jos oli vaikka valehdellu, niin sai laittaa valehtelu. Ja sitten hän kutsui jokaisen perhekunnan erikseen eteen ja siinä oli 10 litran sanko ja sinne 10 litran sankoon piti upottaa se paperilappu. Ja niin kävi, että se tussikynällä kirjoitettu synti hävisi sinne veteen ja sen jälkeen hän luki Raamatusta teksti, joka liittyi Jeesuksen vereen. Siis hän oli mahtava opettaja sekä aikuisille että lapsille. Ja mä ihmettelin, että miten ihmeessä hän pystyy tällä tavalla toimimaan. Ja ymmärsin, että on kyse Jumalan armosta. Jumalan työarmosta, joka oli hänen osakseen tullut siinä, että hänellä oli voitelu julistaa lapsille evankeliumia. Usein tämä Jumalan työarmo, se näyttää usein hyvin luonnolliselta, mutta se on kuitenkin yliluonnollista liikkeelle panevaa voimaa. Ja siksi me tarvitaan seurakuntatyössä kipeästi sitä, että Jumalan armoittavat oikeat henkilöt, veljet ja sisaret saa löytää oman paikan palvella seurakunnassa. Rukouspalveluun tarvitaan ehdottomasti niitä ihmisiä, jotka on Herran armoittamia. Lapsityöhön tarvitaan ehdottomasti niitä, joita Jumala armoittaa. Vanhimmisto, paimenen, kaitsija, virkaan tarvitaan ehdottomasti veljiä, jotka on Jumalan armoittamia. Galatalaiskirjeen luku 2 ja jae 8 kertoo, sillä hän, joka antoi Pietarille voimaa apostolin tehtävään ympärileikattujen parissa, antoi minullekin siihen voimaa pakanakansojen parissa. Tämä voima annetaan aina tehtäväkohtaisesti meille. Jos koet tänään, että sulle ei ole ihan oikeasti voimaa johonkin tehtävään, on ihan hyvä esittää kysymys, että onkohan tämä työ tai tehtävä Jumalan tahto minun kohdallani. Efesolaiskirja 4.16 sanoo, hänessä koko ruumis yhteen liittyneenä ja koossa pysyen jokaisen jänteensä avulla kasvaa ja rakentuu rakkaudessa sen voiman mukaan, joka kullakin ruumiin osalla on. Tämä lohduttaa mua siitä näkökulmasta, että meille jokaiselle on valmistettu paikka tässä ruumiissa. Ja tälle paikalle, mihin Jumala sinut asettaa, hän on myöskin antanut sinulle voiman siihen.
Ja se voima on semmoista, voisiko sanoa, voimaa, joka ei anna periksi. Voimaa, joka kestää, vaikka ihmiset vähän koettelee sinua, ihmiset hyökkää sinua vastaan. Sinä jaksat, koska Jumalan armo voimaannuttaa sinut siihen. No minkä kautta tämä armo meille lahjoitetaan? Johanneksen evankeliumi 1.17 sanoo, sillä laki on annettu Mooseksen kautta, armo ja totuus on tullut Jeesuksen, Kristuksen kautta. Kaikki tulee, ystävät, meille Kristuksen kautta. Voisi sanoa, että armo saa vasta todellisen sisällön Kristuksen Golgatan työn kautta. Sen kautta avautuu sinulle ja minulle tänä päivänä armon moninainen vaikutus ja armon ulottuvuus. Voisi sanoa, että Jeesuksen ristinkuoleman kautta, hänen verenvuodetuksen kautta saadaan armo omistaa syntien anteeksianto. Se on sitä pelastavaa armoa, jossa voidaan sanoa, että siellä missä synti on suureksi tullut, siellä armo on tullut ylenpalttiseksi. Ajatelkaa edesmennyt saarnaaja Charles Finney piti kokouksia 1700-luvun loppupuolella taisi olla. Hän piti välillä kokoussarja, jossa hän saattoi saarnata Jumalan moraalilakia kymmeniä päiviä. Ihmiset itkee siellä synneissänsä. Ja vasta kun Finney oli vakuuttunut siitä, että ne on oikeasti ymmärtänyt todellisen tilan Jumalan kasvojen edessä, silloin hän avaa armon ove ja alkaa kirkastaa Golgataa. Ja kerrotaan, että Finneyn työn kautta uskoon tulleista noin 80% pysyy uskossa loppuun asti. On sanottu, että kääntymyksen syvyys vaikuttaa siihen syvyyteen, miten syvillä juurilla ihminen lähtee uskontielle mukaan. Pinnallinen kääntymys tulee todella pinnallinen ja helppo pois lähtö Kristuksen luolta. Mulle kaikista kipeä elämän tilanne oli se, että kun sai tulla synnin tuntoa, vaikka se oli inhottava, se oli vastenmielinen tila, kun tiesi, että mä olen tosissaan menossa kohti ihan kaikista kadotusta omien tekojen tähden. Mulle oli lapsena kyllä kerrottu, mitä synti on. Siitä oli puhuttu monia kertoja, mutta en mä ollut koskaan ajatellut, että mä olisin jollakin tavalla erikoisesti syntinen. Mä ajattelin, että no kaikkihan ne ihmiset on tehnyt syntiä. Kaikki on valehdellut, kaikki on varastanut, kaikki on kattonut naisia himoita. Ei ole ketään semmoista, joka olisi näitä tehnyt. Mutta sinä päivänä, kun Pyhä Henki paljasti sen, että Teppo ihan oikeasti, mulla on todistusaineisto taivaallisessa sua vastaan. Mä ymmärsin siinä hetkessä, että ihan oikeasti. Mä olen tehnyt syntiä Jumalaa vastaan. Mehän ollaan semmoisia, että kun me ajetaan autollakin tuolla, niin me voidaan ajaa ylinopeutta ja ei tunnu ollenkaan pahalta. Mutta sitten kun pasahtaa poliisit vastaan tai kamera välähtää, niin välittömästi täällä tietää kerta kaikkiaan, mä olen syyllinen. Nyt tulee lappu kotiin ja sakko tulee tästä. Siinä vaiheessa me tiedetään, että me ollaan kiinni otettuja. Ja Pyhä Henki haluaa samalla tavalla paljastaa meille nämä asiat. Mutta mulle tämä kivulias prosessi sai päättyä 3 viikkoa tästä synnin paljastamisesta siihen, että mä sain oikeasti turvata Jeesukseen. Mä sain ymmärtää, miten valtava teon Jeesus on tehnyt Golgatan keskimmäiselle ristille. Ymmärtää, että tuo Jeesuksen uhri riittää mun tähden. Hänen verensä voi puhdistaa mut kaikesta synnistä. Ja tämän Golgatan verisen armon kautta saadaan armo kasvaa Jumalan tuntemisessa kohti pyhää elämää. Ja siinä juuri tämä armo voimaannuttaa meitä. Meitä ei voimaannuta se, että minä puristan itsestäni, että nyt minusta tulee hyvä uskova. Nyt minusta tulee pyhä uskova. Ei auta, vaan se, että sä jättäydyt Jumalan armon varaa. Luotat siihen, että Jumala tekee työtä minussa. Ja tämän Kristuksen uhrautuvan rakkauden kautta saadaan armo, joka voimaannuttaa meidät rakkaudesta Kristusta kohtaan palvelemaan Jumalan valtakunnassa. Kun tietää saaneensa anteeksi Jumalalta, siinä syntyy vasta rakkaus, joka haluaa laittaa meitä liikkeelle. Mä ainakin muistan uskoon tulla alkuvaiheessa, kun oli niin valtavaa, kun oli saanut anteeksi kaiken. Niin sitähän niin oikein kyselemällä kyseli, että mitä minä saan tehdä Jumalan valtakunnassa. Muistan, kun joku puhui kymmennyksistä, mä ajattelin, että okei, ne jotain siunauksia. Meni kyselle pastorilta, että mitä ne kymmennykset on, että haluaisin niitä. Niin sanoin, että alat maksamaan kymmennyksiä. Kaikki piti saada vaan, mitä oli talossa tarjolla. Ja kaikki se perustui siihen, että mä olin saanut anteeksi ja rakkaus synnytti vastarakkauden alkaa palvelemaan elävää Jumalaa.
Sitä Jumala haluaa armonsa kautta meissä vaikuttaa. Jos et ole uskossa, että saat tulla uskoon Jeesukseen. Jos olet kilvoituksen tiellä, että saat kasvaa pyhään elämään ja myöskin, että tämä armo saa voimaannuttaa sinut palvelemaan Jumalan valtakunnassa. Taivaallinen Isä, me kiitetään, että saadaan olla tässä sun kasvojen edessä. Herra, me kiitetään siitä, että sä olet täällä pyhä henkesi kautta meitä kohtaamassa. Ja me kiitetään, Herra, tuosta ihmeellisestä armosta, joka on ilmestynyt meille Kristuksessa Jeesuksessa. Ja tuo ihmeellinen armo saa oikein sisällönsä vasta Golgatan tapahtumissa. Kun Herra, sinä tulit ja olit valmis antamaan itsesi, koko elämäsi, koko maailman syntivelan puolesta. Ja me halutaan Jeesus tänään pyytää, että jälleen muistuta meille anteeksiannon ihmeellisestä voimasta. Herra, niin paljon me ollaan anteeksi saatu. Ja niin paljon me ollaan anteeksi saatu myöskin niitä asioita, mitä me ei olla edes itse ymmärretty, eikä olla edes itse tiedostettu. Mutta me kiitetään Jeesus tänäkin päivänä siitä, että kun me eletään valkeudessa, kun meillä on halu vaeltaa valkeudessa, niin silloin Jeesus sun veri puhdistaa meitä jatkuvasti kaikesta synnistä. Kiitos, että saadaan kiittää tuosta anteeksiannon ihmeellisestä voimasta. Ja me pyydetään, Herra rakas, sitä, että anna pyhän hengen synnyttää meidän sydämissä vastarakkaus. Alkaa palvelemaan sinua. Alkaa elämään pyhää elämää. Pyytää sitä, että pyhä henki, tee työtä minun elämässä ja johdata minut sinun tahdonmukaiseen elämään. Ja kiitos, Herra, että me saadaan olla tässä sun edessä. Ja pyytää sitä, että ei haluta, Herra, esittää sinulle mitään. Ei esittää yhtään pyhempää eikä pahempaa, mitä todellisuudessa ollaan, vaan pyytää, Herra, että tapahtukoon sinun tahtosi meidän elämässä. Jos jonkun sydämellä on tällä hetkellä asioita, jotka pitää pois laittaa, niin kiitos, Herra, että me saadaan tässä hetkessä toteuttaa sitä sanan kohtaa, että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi. Kiitos, että saadaan jättää pois kaikki asiat, jotka matkaa hidastaa, jotka elämässä meitä painaa, jotka ahdistaa ja jotka jollakin tavalla voi sitoa ja orjuuttaa meitä. Niin kiitos Jeesus, että me saadaan tunnustaa ne sinulle ja pyytää sitä, että sinun väkevä armosi saa vapauttaa meidät näistä siteistä ja kahleista ja voimaannuttaa meidät myöskin syntisiteistä vapaaseen elämään, taivaallinen Isä. Kiitos, että saadaan kiittää sinua. Ja rukoile Jeesus jokaisen ystävän puolesta, että saataisiin löytää oma paikka palvella sinua sinun valtakunnassa. Ja ennen kaikkea sinun pyhän hengen voimaannuttamana. Kiitos, Herra rakas, että jäät siunaamaan jokaista Jeesuksen rakkaassa nimessä. Aamen. Kuuluuko? Nyt kuuluu. Mä luen Raamatusta. Nousi tuossa penkissä mieleen. Psalmi 121. Herra on minun Herra on varjeliasi. Minä nostan silmäni kohti vuoria kohti, mistä minulle tulee apu. Apu minulle tulee Herralta, taivaan ja maan luojalta. Hän ei salli sinun jalkasi horjua. Sinun varjeliasi ei torku. Katso, hän, joka Israelia varjelee, ei torku, ei nuku. Herra on sinun varjeliasi. Herra on suojaava varjo sinun oikealla puolellasi. Aurinko ei vahingoita sinua päivällä eikä kuu yöllä. Herra varjelee sinut kaikesta pahasta. Hän varjelee sinun sielusi. Herra varjelee sinua, sinun lähtemisesi ja tulemisesi nyt ja ikuisesti. Mulla on noussut tässä yksi laulu mieleen. Meillä on ollut vanveilla aina kerran kuukaudessa sellainen maanantai-rukoushetki, mikä tulee liveenä ja siihen eri seurakunnat osallistuu sitten ympäriinsä. Ja laulun nimi on semmoinen kuin Apu tulee ylhäältä. Se tuli voimakkaasti silleen, että mä ajattelin, että miten tärkeää meidän on rukoilla tämän meidän Suomen maankin puolesta ja muistaa se, että
apu tulee ylhäältä, siksi vuorille silmäni nostan. Mä laulan tämän tässä. Apu tulee ylhäältä, siksi vuorille silmäni nostan. Omiaan ei hylkää Herra koskaan, siihen mä turvata saan. Apu tulee ylhäältä, ja sen aikanaan saapuvan tiedän. Rauhallisin mielin kaiken siedän, Herraa mä odotan vaan. Kuulkaa taivaat ja taivaan ääretkin, Herraa kutsun nyt näin. Nähkää kansat ja kansan ruhtinat, avun saan mä ylhäältä päin. Apu tulee ylhäältä, siksi harmat vain katseensa kääntää. Maailman vois vaikka nurin vääntää, Herra on muuttumaton. Apu tulee ylhäältä, armon viestiä mukanaan kantaa. Uuden elämän voi Jeesus antaa, voittaja kuolematon. Herra huusin, Herra kutsuin kun yksin nyt Herraa palvon ja Herraa kiitän hän, avun antoi ylhäältä päin. Kuulkaa taivaat ja taivaan ääretkin, Herraa kutsun nyt näin. Nähkää kansat ja kansan ruhtinat, avun saan mä päin. Apu tulee ylhäältä, siksi vuorille silmäni nostan. Omiaan ei hylkää Herra koskaan, siihen mä turvata saan. Luen täältä Korinttolaiskirjeestä Elävä uutisen mukaan. Herra on itse sanonut ateriastaan, niin kuin olen teille aikaisemminkin kertonut, että sinä yönä, jona Juudas petti hänet, hän otti käteensä leivän, jakoi sen opetuslapsilleen kiitettyen ensin Jumalaa ja sanoi, ottakaa tästä ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän tähtenne, syökää se minun muistokseni. Samalla tavoin hän otti aterian jälkeen viinimaljan ja sanoi, tämä malja merkitsee Jumalan ja teidän välillänne uutta liittoa, jonka minä vahvistan verelläni. Muistakaa aina minua, kun juotte siitä. Joka kerran, kun syötte ehtoollisleipää ja juotte ehtoollismaljasta, julistatte Herran kuolemaa. Tehkää niin hänen paluuseensa asti. Kiitos Herra Jeesus, että me saamme tässä yhdessä seurakuntana olla siunaamassa tätä leipää ja viiniä.
Kiitos, me saamme toimia sinun sanasi mukaan. Me saamme muistella sinun kuolemaasi, ylösnousemustasi. Ja me saamme iloita siitä, että sinä olet kantanut ristinpuulla meidän jokaisen synnit ja sairaudet. Me saamme omistaa sen sinulta lahjana. Kiitos, Herra, että sinä vaikutat tässä hetkessä. Anna meidän jokaisen kokea ja tuntea se, että sinä olet tosiaan meidän vapahtajamme, syntiemme sovittaja, pelastaja, uuden elämän antaja. Kiitos se siunaus, mikä kätkeytyy ehtoolliseen. Saako se laskeutua meidän jokaisen läsnäolijan elämään, Herra, tässä hetkessä? Saamme elää todeksi, jos sen työn, jonka sinä olet Golgotalla sovittanut. Saamme omistaa tuon pelastuksen, verenpesun, syntien anteeksi saamisen tässä hetkessä. Ja saamme kulkea eteenpäin, Jeesus, sinun verellesi vapahdettuina, puhdistettuina, sinun omaisuuskansanasi. Saamme julistaa sinun kuolemaasi. Saamme julistaa sinun herrautta, sinun suuruuttasi tämän kansan keskellä. Kiitos, että se tehtävä on meille annettu ja me saamme sitä toteuttaa tässä hetkessä Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos, rakas Jeesus, siitä, että me saamme tänä päivänä osallistua tähän muistoateriaan. Jeesus, rakas, sinä kärsit meidän puolestamme, vuodatit pyhän veresi Golgotan kalliolle, että meillä elämä on. Kiitos, Jeesus, siitä, että me saamme tänäkin päivänä kastella seurakuntamme seinällä sinun ristiäsi. Ei siinä verta tänä päivänä enää ole, sillä Jeesus, sinä olet sovintoon veresi vuodattanut meidän jokaisen syntielämämme puolesta. Tänä päivänä me saamme muistoateriana nauttia Jeesus muistoleipääsi ja Herra juoda tuon muistomaljan sinun kärsimyksesi muistoksi. Tietää Jeesus rakas siitä, että sinä olet jo tehnyt meille tien valmiiksi taivaan kotiin saakka. Herra, me saamme kulkea sinun jälkiäsi seuraten uskollisesti ja tietoisena siitä, että sinä edellä kulkijana olet avannut meille tien. Jeesus, rakas, sinun viattoman veresi maahan vuotamisen. Ja seurauksena me saamme tietää elävämme iankaikkisesti, Isä Jeesuksen nimessä.